Moi, ja mä kuvaan teille tänään tämmösen videon, missä mä näytän mun joululahjat 2019. Mä vielä haluan muistuttaa, että mä en niinku mitenkään niinku levele näillä, mitä mä oon saanut. Että kaikki on saanut niinku eri verran ja eri tavaroita silleen, niin sille ei periaatteessa niinku mitään väliä. Ja mä sanon, kenet nää on, jos mä muistan. Ja kiitos ja kaikille niinku tälle yhteisesti, että ketkä on tämän lahjoja. Ja ootte kaikki tosi ihania. Aloitetaan noittain niinku kavereiden antamista lahjoista. Eli mä sain yhä mun luokkalaiselta Helmiltä tällaisen mikä nyt on tällainen niinku lasikippu tai tämmönen, miss on tämmönen kynttilä täällä sisällä, ja sit täällä oli vielä karkkeja, mut mä laitoin semmoselle lautaselle, et sit mä voin syödä ja sit täältä niinku polttaa tätä kynttilää, ja tää on tosi ihana, joten kiitos Helmi. Sitten mä sain yhä mun toiselta luokkalaiselta Gabriellalta niin tällaisen mikä on kasvonaamion, ja sitten mun lempi suklaalevyn, joten kiitos Gabriella. Sitten mä voisin näyttää Niilan lahjat. Niilalta mä sain tämmösiä säväpalloja, ne on ihan normaaleja valkoisia säväpalloja. Sitten mä sain tämmösiä lempikynttilöitä, ne on tosi ihania, ja tästä tuli myös tää Kaukosaarin mukana. Ne on tosi kivat. Ja sitten mä sain osittain pleikkari joululahjana, niin mä sain niillä tämmösen silikoonijutun tähän niinku ohjelmien päälle. Ja mä en tiedä, oliks tää ihan niinku joululahjaksi tarkoitettu, mut mä en näytä sen kumminkin tässä. Sitten mä sain niillä tämmösen Super Shopen pehmolevyn. Se on ennenkin antanut mulle tällaisia, niin missä on tämmöset silmät tollasii erilaisia. Niin nyt mä sain sitten tämmösen, varmaan tää on koira tai joku toinen Super Shop. Sitten mä sain niillä sen shampoota, koska niillä on tietää, että mä rakastan tätä tuoksua. Ja niinku tää on niinku niillä otetaan tätä shampoota. Niin sain tämän joululahjaksi tämmösen oman tällaisen, koska siis silloin kesällä jäi se saippua meille, niin mä käytin sen loppuun. Nyt se on tosi oma ja tää on ihana, koska tää tuoksuu ihan sille. Ja sit mä sain Niilo vielä tällaisen, mä oon siis halunnut tällaisen niinku lätkäpupperiin, niin sit Niilo antoi mut tällaisen CCM-pupperin, ja tääkin on tosi ihana. Ja mä sain, että mä asin tän vähän aikaisemmin, kun mä jaksin, mä oon oottaa jouluaste, niin asin mä aikaisemmin. Ja noin kaikki niin saatu lahjat on tosi ihania. Sitten mä voisin näyttää nää lahjakortit eka. Mä sain tavisin mun mummolta, niin tällainen lahjakortti tonne S-etukauppoihin, ja en kerro summia, koska sille ei mitään väliä. Sitten mä sain Spotifyhin tämän, että mä en kertoo 30 lahjakortin, ja mä ostan premiumia, tai niinku joo, tällä lahjakortilla. Tää oikeesti tulee tarpeeseen, koska mulla ei ollut premiumia hetkeä. Joten sitten mä sain mun kummiteitä, munkin lahjakortin. Tää on ihan tämmönen perusmenesti, että paljon täällä on arvoa. Mut joo, tämmönen lahjakortti. Sitten mä sain myös mummolta tämmösiä mustikka vanilja konvehteja. Ja sitten rahaa, mut sit rahalla ei ole mitään väliä, koska ette te siinä kierrolla mitään paljon sain rahaa. Sitten mä sain mun äidin veljen avoimelta tällaisen nykynaisten Nixit-kirjan. Että tää on kaikkia niinku, tällaisia niinku vinkkejä siivoamiseen ja hygienia ja kauneiden hoitoa ja ruokaa ja juomaa tarjoilua ja kaikkea sellaista. Niin tää on tosi hauska ja mä oon lukea tämän. Sitten kai mun äidin tädiltä mä sain tällaisen Nivean, niin kuin, missä on shampoo, dödö ja tämmönen pesupallo tai jommoinen sieni. Ja tää tuoksu on siko hyvä, että nää shampoo ja dödö, ja siis oikeesti tää on tosi hieno. Ja niinku mä haluan oman shampoon, koska mä tykkään enemmän tästä niinku oman shampoo kuin semmosen, missä on niinku kaikkien. Tai silleen, niin tää on tosi ihana lahja. Sitten tää oli mulle ja mun veljelle yhteisenä. Mä oon niinku niin buushatteja tämmöisessä pussissa. Ja sitten tällaisen Jyren mulla oli joskus monta vuotta sitten tämmönen. Niin mä voin tehdä sit tyyli Niilon kaa haasteen näistä, jos te haluatte. Ja joo, tää on niinku mulle ja mun veljelle yhteiset. Sitten tää on niinku mun perheeltä. Tällaiset Bluetooth-kuulokkeet, ja mulla on siis AirPodit, ja mut, kun ne hävii mut koko ajan. Niin kun ne hävii mut koko ajan, niin iska on sitten mulle sit tällaiset niin kun Bluetooth-kuulokkeet. Nää on tosi kivat ja kivan väriset tämmöset valkoiset. Sitten sain iskän veljen perheeltä tällaisen kiharrusraudan, kihartimen tällaisen. Ja mullahan oli siis kiharin, mut se oli tosi surkea, se ei kihartanut mun hiuksia. Niin nyt sain sitten jollain tämmöseltä, on tosi kiva, kiitos. Sitten sain mun veljeltä tällaisen meikkipussin. Ja siis mun
mulla on niinku ATM-meikkipussi, mutta se on oikeesti ihan hirveä, ne meikit on ihan likasia, sen mun pitäis pestä ne ja laittaa tänne. Ja tää on tosi iso ja täällä on tämmönen kasvu, niin tänne mahtuu ihan sikana meikkejä. Ja joo, kiitos. Sitten mä sain naakain äitiltä tämmönen Germosinin tämmönen ponjakkipesusieni, että mä en niinku pestä täällä mun meikit pois. Sitten sain tämmösen Crunchen, mikä on niinku armeijakuvioinen tai tämmönen väinen. Puutari ja aurinkopuutari Germosilin. Sitten tämmönen kevyesti sävyttävä päivävoide ja huulivoide. Ja sit siihen tuli vielä tällainen pikkunen söpö kasvonaamio. Mä siis oikeesti rakastan kasvonaamioita. Niin kasvonaamio. Sitten mä sain mun mummilta tällaisen Leviksen hupparin. Mä oon toivonut tällaista. Ja sitten mä sain kans Tansilta tällaisen Friends yö mekon tai tällaisen. Ja sitten vikana mä näytän nää mun uudet sarakengät. Nää on Asicsin tällaiset tämmöset. Koska ne vanhat, mulla on niiden liukkat nauhat niissä ja mä en oikein tykkää niiden mallista enää. Ja mä sain siis niinku viime vuonnakin mummilta, niinku samalla mummilta. Ne puumaansa väkeinät ja nyt mä sain uudet tällaiset. Nää on niinku siniset, sit niissä on tollasii niinku keltaisia ja oransseja raitoja ja viivoja ja kaikkea. Tää pohja on oranssit ja ne on oikeesti ihan superhienot. Ja mä vaan nyt niinku ootan, että pääsen treeneihin niinku tää niinku lomalta silleen, että me alkaa taas treenit, koska mä haluan päästä käyttämään näitä. Mä oon oikeesti tosi hienot. Mutta mä haluan vielä kiittää kaikki, ketkä on tullut lahjoja. Ja nää kaikki lahjat on tosi ihania. Ja niin mä en yhtään olettanut, mitä mä olisin saanut. Ja nää on tosi kivoja nää kaikki lahjat. Ja joo. Kommentoikaa alas teidän lahjat ja olis teille kivat lahjat. Ja kannattaa oikeesti olla tyytyväinen omiin lahjoihin, koska miettikää, että joku ei saa vaikka yhtään mitään. Niin jos sä et nyt saanut oikein semmosia, mitä sä oisin niin halunnut, niin oo silti tyytyväinen niihin. Koska ne on kumminkin sun sukulaisia, niin kuin sun niin tärkeitä ihmisiä, niin ne on ajatellut niin sua ja sille, että sulla olisi olis, niin onnellinen, niin olkaa nyt tyytyväisiä, mitä olet saanut. Ja kommentoikaa vaikka joku lempilahja tonne alas. Ja joo, minä olen ensi videossa ja pitäkää kiva loma ja minä olen ensi videossa, heippa!